Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Huiskautettiin tässä just ton Sammakkoselän yli. Lähdettiin siis Selkälahdesta. Meillä on suuntana Tyllylahti nytte. Mutta otettiin vähän tämmöstä maisemareittiä. Fiksuinta olisi varmaan ollut lähteä tonne suuntaan ja siitä mennään niitten Tissisaarten ohi ja näin, niin sieltä olisi varmaan päässyt vähän lyhyempää reittiä, mutta ei me olla täällä suorittamassa mitään lyhyitä reittejä, vaan halutaan nähdä uusia paikkoja ja reittejä, niin nyt mennään tämmöstä. Täältä menee aika kapeen näköinen kartalla väylä Kiimasvaaran vierestä ja sieltä sitten paukkoillaan lopulta tonne Kaikunuoraan. Tälle päivälle iski hienon ilman. Vieläkään ei todellakaan ole mikään lämmin. Aurinko onneksi, kun se paistaa, niin se lämmittää, mutta täällä on niinku ihan hanska pipo keli, että kylmää on, kylmää kyytiä. Mutta ei silti niin kylmää, että oltais viitsitty nostaa tota peräkuomua ylös. Vähän ehkä pistää väsyttämään tässä, kun yöunet jäi todella lyhyeksi. Viime yönä keli muuttui niin upeeksi siinä joskus puolen yön aikoihin. Et sitten kun oltiin vielä saunottu ja näin, niin oli aivan pakko lennätellä vielä dronea tuossa Selkälahden lähiympäristössä. Se oli aivan tolkuttoman hienoa maisemaa ja aurinko kun oli nousemassa sieltä. No eihän se kokonaan laskenutkaan missään kohtaa, mutta oli just niin kuvauksellinen keli, että siellä oli aivan pakko. Pienen väsymyksen kustannuksella sitten kuvaillaan. Nyt aletaan tulla tänne kapeeseen väliin. Näyttäisi ainakin plotteri, että jotain reimariakin tulee, että täytyy taas herätä tähän veneilytodellisuuteen, että täytyy pitää silmällä, että missä reitti menee. Noiden selkien ylittämisessä nyt ei ihan hirveästi tarvi miettiä. Siellä ei keskellä ole muuta kuin 100 metriä vettä. Tämmöstä. Tosi läheltä rantaa menee tää reitti ja tommoseen ihan kaposeen väliin ollaan menossa. Tänään olisi tarkoitus tosiaan, kun pari päivää tossa vietettiin semmoista luksusleirielämää vuokramökissä Metsähallituksen semmosessa, ettei se nyt ihan luksusta, täyttä luksusta, mutta sillä mittapuulla, että täällä ollaan retkeilemässä, niin tänään olisi tarkoitus siirtyä telttamajoitukseen, jos kaikki hyvin menee ja sitten ei nyt ihan silleen, että mihinkään erämaahan silleen, että me ollaan siellä. Et koitetaan katsoa, että meillä olisi siinä fasiliteetteja, että esimerkiksi paskahuusi olisi kiva olla olemassa lähistöllä. Mutta katsotaan nyt, mitä tää päivä tuo tullessaan. Yhtään en tiedä, mun piti tässä vähän googlailla, että millainen mesta se Tyllylahti on. Että miltä siellä niinku nää tämän puolesta näyttäis. Mut pian se tietysti meille selviää, että onko se meidän paikka vai lähdetäänkö etsimään jotain uutta. Tänään on niin hieno ilma ja toi ei mitään ongelmaa siinä, että vaikka joudutais paikkaa vaihtamaankin vielä. Ja nyt meillä loppu kaikki aikataulut, koska vuokramökki on jätetty ajallaan, niin nyt meillä ei ole enää mitään, mikä sanelee meidän lähtöajankohtia ja tuloja ja menoja. Me voidaan lähteä vaikka keskellä yötä siirtymään paikasta toiseen, jos halutaan. Et nyt alkaa semmonen oikein kunnon nollaaminen täällä. Että mut tietysti neidilläkään ei ihan tota majoituskokemusta teltasta ja semmosesta ole, että tää tulee nyt sitten ihan uutena, että millainen se meillä sitten sujuu. Eiköhän se siitä sujumaan lähde. Nyt tultiin tuolta kapeimmista kohdista ulos ja tässä ollaan tulossa seuraavaksi semmoisen paikkaan kuin Satapetäjäselkä. Aivan tolkuttoman kaunista maisemaa ollut tässä kyllä koko ajan. En mä tiedä, ei tähän vieläkään oikein pysty asennoitumaan, että on näin hienossa paikassa. Nyt kun on tällainen oikein aurinkoinen päivä, niin nämä värit on täällä aivan uskomattomat näissä kaikissa saarissa ja näissä. Voi voi. En tiennyt, että vihreällä voi olla noin montaa eri sävyä. Aivan uskomatonta. Joo, nyt alkoi tämmönen vähän
oli kiva tulla tuolta tuommoista oikein kaposta reittiä ja nyt ollaan taas tämmöisellä vähän avoimella. Tuommoiset kapeat paikat on tosi upean näköisiä. Tämmöisen keskellä aapaa on vähän ehkä tylsä olla. Tietysti täältä näkyy kauas tonne tuntureita ja vaaroja ja sitten tuolla niin kaukana, ettei kamerassakaan näy. Jäi toi äskönen selkä nyt sitten taakse ja tossa on Tervasaari ja täältä mennään tämmöisestä oikein kaposesta lävestä taas ja se taisikin olla niin, että se satapetäjä selkä on vasta tästä tämän pujottelun jälkeen. Lotterista mä seuraalen tässä koko ajan tarkkaan tätä, että mistä kohtaa mennään, mutta näköjään täällä aika pitkälti nämä reitit menee, että keskeltä vaan näitä, niin aika hyvin silloin varmaan ollaan selvillä vesillä. Sieltä aukee nyt se isompi selkä. Kyllä se oli niin, että me tultiin, toi oli joku, millä ei varmaan ole mitään oikein selän statusta edes. Se oli joku pienempi aukee paikka, mutta nyt on se satapetäjä selkä suoraan edessä. On kyllä niin kaunista. Ei, kuinka monta kertaa on mahtunut se jo sanoa? Aika monta. Ja siltikin liian vähän. Ei tämä ei varmasti, tai tiedän, että viime reissusta, että tätä ei saa välittymään kameroiden välityksellä, miltä täällä näyttää. Ainakaan tämmösten action-kameroiden. Mutta tietysti nämä action-kamerat, niitä on kätevä käyttää ja ne on tällaisia, niin ne ei häiritä tätä reissun tekemistä niin paljon, kun sitten taas olisi kunnon jotain isompaa kamerakalustoa, niin kyllä mä silti sanotaanko näin, että mennään retken ehdoilla tässäkin touhussa. Pysähdyttiin nyt sitten ottaa pientä taukoa tässä ja fiilistelemään, kun ei tuule oikeastaan yhtään tässä. Ja ihan keskellä ollaan nyt tätä selkeä tässä. Tai keskellä ja keskellä, mistä se nyt sitten laskee. Vettä vähän juodaan ja täytyy pullokin täyttää, niin mä otan sen tosta järvestä. Oho. Viime reissulla juotiin koko reissun ajan ihan järvivettä tosta noin. Tää on käsityksessä, että aika monet muukin juo ihan silleen mitään suodattamatta ja näin. Todella hyvää vettä. Ottaako neiti? Muistaa. Vähän erikoinen tämä meidän reitti, jos nyt niin kun mietitte sitä, että me lähdettiin Nitsijärveltä ja mentiin tuohon Selkälahteen. Nyt me ollaan menossa ihan tuonne etelään, tuonne Tyylylahteen, niin eihän tässä niin kun mitään järkeä ole, että me lähdettiin sieltä tänne hiton kauas ja sitten lähdetään takaisin. Mutta mulla oli semmoinen fiilis, että otetaan nyt tämmöinen reissu ja miksei. Nyt, niin miksei. Ei. No. Mitä mä sitä perustelen, että mikä mun reissuvalinta on. Tyllylahdessa ei ole käyty aikaisemmin, niin ajateltiin, että jos se olisi semmoinen paikka, missä no ainakin piipahdetaan. Kyllä tässä muitakin suunnitelmia on. Nyt vaan tekee mieli päästä semmoisenkin paikkaan, missä olisi niinku toi semmoinen grillikotatyyppinen ratkaisu. Ja näin, kun nyt on metsäpalovaroitus vielä voimassa, niin ei uskalla tulia tehdä, eikä saa tehdä, niin semmoista paikkaa, missä saisi tehdä tulet, niin olisi kiva paistella ja makkaraa, kun meillä niitäkin on vielä jäljellä. Mutta tässä pitäisi tulla nyt pari sateista päivää, että oikeastaan toivotaan, että tulisi sen verran sadetta, että toi varoitus otettaisiin pois. Tämmöistä hauskaa suunnitelmaa tässä ja ei mitään, kyllä me tästä nyt sitten lähdetään matkaa jatkamaan. Hyvä tauko. Nyt saavutaan tänne Kaikunuoraan. Pitkä tämmönen kapea paikka. Käsittääkseni tää on sellainen, missä tosi paljon edes takaisin tätä vetouistellaan. Pitkä on ollut matka nyt tänne. Kyllähän meillä tossa nyt on mennyt pitkälti yli tunti ajamista. Mut tämmöisessä kelissä ei tunnu yhtään missään. Ihan täysin eri juttu, että jos täällä tuulisi joku 6-7 metriä sekunnissa, niin tää olisi tällä kiululla ihan
siis se olisi jo suorittamista, että tää on tämmöstä rentoa menoa ja ei mitään muuta kuin antaa paukuttaa ja näin. Yksi asia, mikä tuossa tuli mieleen, ei Selkälahdessa eikä sitten tuossa aikaisemmin, kun oltiin Saariselällä, niin hyttysiä ei sit käytännössä yhtään, eikä mäkäräisiä juurikaan. Eiku, tuolla etelässä kun on puhunut siitä, että joo, me lähdetään nyt kesällä ensinnäkin tänne ja sitten, että ollaan koko hemmetin kesä ja syksy ja talvi ja kevätkin täällä vielä, niin aina se ensimmäinen kommentti on, että lähette sinne hyttysten syötäviksi. Mä en tiedä, käykö mulla hyvä tuuri vai onko tää Inarijärvi ja toi Saariselän alue vaan sellaista, missä niitä hyttysiä ei juurikaan ole, koska ikinä ei oo ollut mitään sellaista hyttysongelmaa mulla. Vaikka mä oon käynyt pillaroimassa jossain suolla ja ihan missä vaan ja ei koskaan. Siis paljon vähemmän itikoita mitä etelässä. Tuossa matkalla kun käytiin Ranualla eläinpuistossa, niin siellä tuli syödyksi, kyllähän. Siellä oli paljon. Et en tiedä, onko se sitten muissa osissa Lappia. Onko se tää, kertokaa mulle nyt, mikä tää hyttysjuttu on, että miksei, onks mulla vaan niin hemmetin hyvä tuuri vai mikä tää juttu on, ettei ite oo tullut törmättyä hyttysiin juuri lainkaan. Pitkä väli oli toi tätä kaikunuoraa ajella. Siis onhan tällä mittaa, jumaliste. Kyllähän tota tietysti edes takaisin sitten puisteleekin monta päivää, jos siihen ryhtyy. Tässä näin pitäis nyt sitten olla se Tyllylahti tuolla. En tiedä yhtään mitä odottaa, kun oon varmaan kattonut jotain videoita, et minkä näköistä siellä on, mut siitä on niin kauan aikaa, et ei mulla oo hajuakaan. Katsotaan nyt millain meillä käy, onko niin paljon porukkaa, että mahtuu ylipäätänsä veneen laituriin vai millain tässä käy ja millainen paikka tää on. Tää on meille täysin tuntematon paikka. Tuolla ihan kivenheiton päässähän on se punainen tupa, siellä me käytiin viime kesänä kyllä kääntymässä, ihan vaan ihmettelemässä, että millainen paikka se on, mutta tänne ei olla vielä tultu. Tästä tarvitsis lähteä tonne sitten kääntymään ja täytyy ottaa siellä hiljaa, kun en yhtään tiedä, että millaista lähestymistä tänne on ja näin, katsellaan, mitäs täältä tulee. Mitään ei vielä rakenteita näy yhtään missään oikein vissiin. On siellä jotain ihmisiä ainakin rannassa, jos oikein näe. Laituri alkaa näkymään. Joo. Katsotaan lähempään, miltä tää paikka sitten oikein vaikuttaa. Joo, kyllä se siltä näyttää, että laiturissa nyt tällä hetkellä ei ole yhtään venettä. Mutta se ei sitten tarkoita sitä, etteikö joku olisi vallannut näitä paikkoja ihan täysin ja jättänyt kamat jonnekin ja näin. Se nähdään, mutta tämä maasto näyttää siltä, että kyllähän me täältä löydetään paikat, mihin majoittua itse noihin meidän telttahässäköihin ja niin edelleen. Ihan positiivisella mielellä nyt tässä kohtaa, mutta lähdetään me tutkimaan tota tarkemmin tutkimaan, että miltä tää paikka näyttää. Pistetään venettä vaan vähän silleen kiinni, ettei nyt niinku ihan tehdä mitään vielä pysyväisratkaisuita, mutta semmonen. Laitetaan tähän näin. Pistetäänkö me? Täällä on monta venettä. Täytyykö se ihan tuonne kärkeen laittaa, kun tulee vielä näin? Ei, kun me laitetaan just nimenomaan. Onko tuo joku kamppe? Toinenkin vene. Kaksi.
kamat raijattu tähän tulevaan leiriytymispaikkaan. Näytti ihan fiksulta tää, että mihin me saadaan toi teltta leirimme kasaan. Ja nyt kun kamat roudattiin, niin vähän nälkä iski tossa, niin pistetään tässä ennen teltan kasaamista niin vähän lihasoppaa. Joo, näissä monissa saarissa tosiaan on näitä niin sanottuja näkkäreitä. Eli tollasia telttapaikan alusia, joita voi yhdistellä tarpeellisen määrän. Osa saarista on niin epätasaisia ja kivisiä, että tasaista telttapaikkaa ei löydy ilman näitä. Monessa autiotupapaikassa ja veneilytukikohdassa on erillinen rakennus, jossa näitä on vinopino. Näissä on kyllä oma mallaamisensa klapien tai kivien kanssa, että saa oikeasti tukevan alustan. Muistaa sitten vaan viedä sinne puuvajan perälle kuivumaan ne klapit, jos käyttää niitä näkkärin alusina, ettei jollekin tule yllärinä sitten kosteita puita. Mä olen saanut kanavallani jo paljon jäseniä. Kannattaa harkita itsekin mukaan liittymistä. Mulla on semmosia videoita jo melko paljon, jotka näkyy vain jäsenille. Ja jokainen mun uusista videoista näkyy viikon tai pari jäsenille etukäteen ja ilman mainoksia. Yksi mun jäsenistä, onhan vielä pitkä matka, tekee moottoripyöräsisältöä YouTubeen. Hän on tätä videota editoidessani saanut vastikään 100 tilaajaa täyteen. Meni sitten antamaan mulle ihan törkeän suuren 10€ superkiitoksen mun aiempaan videoon, niin nyt tulee ihan kunnon shoutoutti. Tilaan itsekin hänen kanavaansa ja tykkään hänen tavastaan tehdä videoita. Olen katsonut niitä niin paljon, minkä on omien videoiden editoinnilta ja niiden tekemiseltä kerennyt. On semmoista just hyvää rentoa pärräseikkailusisältöä, mistä mä tykkään. Menkää ihmeessä tsekkaamaan, onhan vielä pitkä matka, kanava ja pistäkää hänelle tilaus. Sillä jos mun videot maistuu, niin mä oon aivan takuu varma, että maistuu myös hänenkin tekemät videot. Tässä laitetaan nyt saunatelttaa pystyyn. Tarkoituksena on siinä myös yöpyä. On kyllä kätevää pystyttää tämä. Pari runkokaarta vetoketjulla paikalleen. Ja sitten on käytännössä koko komeus jo pystyssä. Näkkäreiden päälle teltan pystyttäminen vaatii vähän luovuutta ja ekstra naruja, mutta itse niihin näkkäreihinkin voi sitoa teltan nurkkia kiinni, tämmöisenä vinkkinä. Ranskalainen nuuskamuikkustyyppinen teltta sitten kasaan seuraavaksi. Tää on melko pätevä majoite, kunhan vaan laittaa tarpin vielä päälle. Meillä tarkoitus oli käyttää tätä tällä reissulla vaan varastona. Tilanne kyllä sitten muuttui siitä seuraavassa osassa tätä videosarjaa. Tässä samalla kun pystytellään näitä telttoja, niin pistäkääs kommenttia. Mulla meni tässä jokin perustavanlaatuisesti niin pahasti pieleen, että me jouduttiin vielä koko leiri siirtämään toiseen sijaintiin. Arvaatkos mikä virhe tässä tapahtui? Puhutaan ihan oikeasti hengenvaarallisesta virheestä. Vastaus tähän tulee seuraavassa osassa tätä videosarjaa, joten jos et ole jo tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Laitan sen elintärkeän vinkin tämän videon kuvaukseenkin kyllä, kunhan olette ensin vähän arvailleet.